Tässä klipissä Toni kertoo vähän hienoja tarinoita, jos kertoo. Hei, Momo. Lää koske. Mitä näitä skulltroopereita oikeastaan? Se pelissä on pelkkiä skulltroopereita oikeastaan. Mitä vittua? Toni, Häh? kerro joku toinen tarina sun elämästä. Kuinka? Mikset? Mua väsyttää. Mä Pirun sanoin jo, että jatka, mutta ei se tietystikään jatka. Kuinka tyhmä toi Peru on. En mä sitä tajua, Toni, miksi sä selitit. Mä kysyin läpällä, että saitko ihan vitsillä, koska sä vaikutti vähän siltä, että sä eilen leijuit siltä. Kysyin ihan läpällä, että äijä vaan rupee selittää kaikkea. Sillä on okei. Ei siinä oo kyllä mitään menossa. Oh, en kiinnosta. Kuulitteko tuon katteen? Nyt tää video oli tässä. Nähdään ensi videolla.